No niin. Vimonen palauttelulenkki. Muutama kilometri, vähän vajaa 4 kilsaa. Saan 230 sykkeellä tehty ja eilen haettiin kilpailijanumero tuonne Slovenian Ultra X:ään. Ja on melko raju kisa tulossa. Aurinkoa on ihan pilvettömän taivaalta ja lämmintä. Päivällä rapea 30 ja nytkin on ihan riittävästi. Kello on nyt vähän vajava 9, eli 9 aikaa on lähtö sunnuntai-aamuna mulla. Nyt on tänä aamuna on ensimmäiset, olikohan ne 60 kilsaa, jotka juoksee 60 ja huomenna 50. Niin ne on jo juoksimassa. Eipä siinä. Lähdetään kahtelemaan miten käy. On tosiaan raju reitti ja 1200 nousumetriä tulee ekalle 8 kilsalle. Sitten juostaan sillä vuoren tai vuorien harjannetta ja sitten viimeisellä reilulla 5 lasku 6 kilsalle niin tullaan se sama 1200 metriä alaspäin. Se melkein hirvittää enemmän kuin se nousu. Mutta on se kova se nousukin, eihän niin pitkiä nousuja ole saanut millään juostua ja testattua, mutta katsotaan. Pitää ehkä lähteä maltilla ja koittaa vähän säästellä koko ajan. Ainakin ensimmäinen puolikas 15 kilsaa. Hei Su, voittaako isi? Joo! Sisu Hyvä isi! Isi! No niin, täällä ollaan kovimmassa nousussa. Vähän yli 5 on tultu. Sykkeet meinaa vähän karata ja oikeastaan meinas karata jo tuossa heti niinku pari ekan kilometrin jälkeen, mutta tää koittaa malttaa, ettei oikein paljon päästäisi tuon 60 päälle vielä tässä ekalla kympillä. Tuntuu se hölmöltä, kun muut karkaa tuossa mäessä, mutta jospa se palakihtis sitten loppua kohti. Maisemat on ihan jees. Kamera ei kylläkään tee oikeutta tälle mäen jyrkkyyn. On oikeasti jyrkkä. Ihan tämmöstä superjuostavaa. Tämä ei oo tämä polku aika kivistä. Näin kerran meni jo nilikka ympäri. Sama nilikka mikä meni siellä Möötikkarakalla niin kun lähdettiin tänne reissuun. Katsotaan miten se kestää. Nyt ei ainakaan vähän aikaa piti nilikuttaa. Mutta silleen ihan jees. Maisemat on hyvät ja aurinko paistaa siihen malliin, että ei paleile. 10 takana. Checkpoint 100 metriä. Ihan hyvät juoksumaisemat on kyllä.
Mitään hiehot. Minun pitäisi päästä kuulkaa siitä sinne. Reitti menee sieltä. Töt. Töttörörörö. Tuonne jonnekin pitäisi päästä. Jostakin sieltä. Ei ole mulla teille mitään. Noniin. Hyvä. No ei ole mitään teille. Ei. Kaikenlaisia vastuksia. Sieltä menee reitti. Noniin, viimeinenkin siitä. Heippa. Hyvä. Sieltä tultiin. Tuosta välistä. Vielä pystyy ihan ok näköjään laputtamaan ainakin asfaltilla. Tommosia alle 5 kilsoja. Vaikka on 20 takana. Tää on aivan hyvä. Viimeinen 5 maa. Löytyyhän täältä tätä, mitä minä oon 21 kilometriä oottanut Peukalonpään kokosta irtokiveä alamäessä. Varmasti takaraivo murskaantuu tuohon, jos yrität juosta. Just noin se luista. Ihan. Sen verran on taas jyrkkää mäkeä nyt alaspäin tarjolla, ettei enää näillä 20, näkyykö se siellä, ehkä se näkyy 23 kilometriä juostuilla jaloilla ja on muuten sitten riittävän lämmin. Tähän alamäkeen ei tarvi juosta. Loivempaa kyllä pystyy, mutta tämä ei enää tullut hyvältä tämä iskutus tässä ja sitten tässäkin on tämä irtokivi pinnassa, että se koko ajan luistaa. No niin, harhaan juoksujen kanssa niin Ikseltään laskettuna viimeinen kilsa olisi eessä. On muuten pikkusen rajua hommaa näissä lämpötiloissa ja noilla nousumetreillä tuolla, miten se nousee. Huhhuh. Tai sitten sitä on vaan niin huonossa kunnossa, mikä on sekin totta. Mutta nyt tuntuu. Isi tästä. No. Nyt pitää mennä. Sisu tulee. Täällä on kato maalla.